auto numero 17. Toivottavasti olisi kunnos nyt ikkunan koko ynnä muu. Mä koitan tosi nopeasti käydä asioita läpi tilan haltuunotosta ja miten mä toivoisin, että koitettais pelata. Tilanteet muuttuu aina riippuen miten vihu pelaa, mutta näistä tämmösiä muutamia varmoja, miten työstetään tilan haltuun utilitiekaan ja yhteistyöllä. Meillä ei sitä ole. Me mennään juostaa yhden valonkaan jonnekin ja toivotaan, että me saa tilan haltuun, mutta jos et koita tehdä fiksusti asioita, niin tässä olisi yksi idea rakentaa homma. Jos sä jostain syystä eksyit katsomaan näitä videoita, niin muista subscribata ja työntää sormi sun perseeseen ynnä muuta. Donate sun vaimos tili mulle. Ja miten vielä meneekään. Mut lähdetään pakko kasa sille, että pelataan Overpass Teropuolta ja mä toivoisin, että homma menisi niin, että tässä olisi yksi P-ankkuri pelaaja. Mä puhun nyt vaikka nimillä, niin ei oo väliä kuka pelaa mitä paikkaa, mut ehkä joku saattaa kuunnella ja viskostaa utility sit itsellesi. Mut tässä on nyt APL-ankkuripaikka ja Riku tiputtaa AP-savun tähän. Noin, AP ottaa savun tästä ja laittaa kävely jump throw windillä savun tänne, mikä tulee vessan päälle ja ottaa muovia. Sen jälkeen miten AP jatkaa tilannet, niin AP tulee silloin oma savu, pari valoa ja molotovi. Hän tulee tänne pitämään ankkuripaikkaa B-kuskuksi. Selvä. Sitten kaksi konnupelaajaa, esimerkiksi Myllerö ja Sassi. Tulee konnun kahdesta. Idea on se, että oltaisiin yhdessä tässä näin. Voidaan ottaa vähän agroja ja pistää vähän valoa sinne ja antaa vihupresentti, että täällä ollaan. Sitten toinen, kenellä on kama hallus, niin molotovi, tumma pläntti ja palosammuttimen etiketti. Lainuppi on tämä, ottaa kaiken. Toisen tehtävä on tukea tässä, olla henkisenä tukena, odottaa puskuun, jos tulee. Ja te odotatte vaan käskyä, koska pidetään grillibileet. Sitten täällä on seuraavat kaksi pelaajaa, meikäläinen ja esimerkiksi Riku, ketä Riku tiputti savu tonne, niin me tullaan hakemaan midi haltuun. Niin voi ottaa akronataan midiin. Me luultavasti kestää hetki, että me saadaan vähän työstetty tätä. Mut mä koitan työstää itteni tonne palloille. Ja Riku, hashtag joku ketä mun kaverina tässä on, niin kauan vipuskuu. Houdaan ettei vihu puske tosta omasta savusta läpi tai ihan mitä vaan. On tukena ja turvana tässä henkinen assistentti. Ja mä koitan itselleni raivata tilaa. Kun mä oon saanut tilaa täältä ja järjestetään grillibileet, niin mä huudan, että ei mitään, pidetään grillibileet ja mä poltan ensin. Ja samaten kun poltto ländää, niin tästä kaveri laittaa toisen molotovi. Lähestulko samaan aikaan, mut kunhan toi mun molo tulis ensin, se pakottaa vihu sit tänne päin. Tai sit se pakottaa vihu täältä nousee mun suuhun. Mut siinä meillä olisi konnu hallus sen jälkeen. Me tiedetään, että siellä ei ketään enää voi olla. Seuraava, miten jatketaan hommaa, niin voidaan ottaa sorttia haltuun, jos ei olla kuultu esimerkiksi, että vihu ottanut sorttia haltuun. Tai jos ollaan nähty 3 ja vessoilla. Ihan mitä tapahtuukaan, niin tämä AP tästä näin, laittaa valoa, sortti, ihan mikä itse tykkää. Semmoiset valottaa mahdollisimman paljon ja sortti, konnu parivaliako tulee hakea sortin haltuun. Kun on konnu hallus, niin meillä on avaimet tehdä ihan mitä vaan. Pienenmuotoinen ekse, kuten voidaan ottaa P:lle sitten esimerkiksi, että Riku on irrotettu tuolta konnun kautta sorttiin esimerkiksi, tai tänne näin ihan mihin vaan. Yksi voi jäädä lurkiksi tonne, tai mä ihan kukaan vaan mitä vaan. Niin, omat lainupit löytyy tästä tämmöset. Savu, pari valoa, piu. Ja täältä sorttikaverit toivottavasti osais vähän utilita. Toinen voi nykin kamat ja toinen tulee tähän entrymään mahdollisimman nopsaa. Tän jälkeen meillä on saitti hallus. Tähän voi vähän lisätä vielä, kun toi palaa tuolla, mistä vaikka pettemurvi. Tän jälkeen pitäisi päästä plantilla ja pelataan siitä sit peli eteenpäin. Ei tästä osiosta kiitos muuta.